on kelvoton päätys. Sitä ammut roolitulla päähän. Eikä nyt köitä pimeinä diilaan. Ruka sattoo itsesi kiilaan. Ryösti kaupan put the money in the bag. Siis ees kena fuck you dead. Grilla on pelkästään kylkiluita. Tarvitaan siis lisää puita. Kaulassa killuu kultaketju. Ai jee se maksaa monta paksi. Kutsut sano mulle ei. Laita perse on gay. East Coast West Coast vaaditaan paha. Mä tämän asian ratkaisen raha. Elämää ketossa, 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 elämää ketossa. Lexukseni nielee bensaa, muijilta silti mä en saa. Hullu äijä kadun kulmassa saarnaa, et sitä lyö kuin likaista parmaa. Poliisit mua aina jahtaa, mä ne kyllä mut haulikolla lahtaa. Arnetit päässä kiiltää, veitseni nopeasti kaulasi kiiltää. Tai tai, elämäni varjostaa, aje ei voi vähempääkin nostaa. Mustat veljet, tahdon rauhaa, rotu erosta ei jaksa jauhaa. Elämäni päättyy viuhuva luoti, mut sinne kuoli kun mun sairaalasta tuotiin. Mun touhut mua alaspäin vetää, niiden kanssa kokeuksessa ketään. Miksi synnyin tähän paikkaan, et täällä pääse ketään laittaa. No anna mulle mikki, tai pääsin menee rikki. Elämää ketossa, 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 elämää ketossa. Check, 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 check. Tervehdys. Tervehdys. Ikävä oli kikkailla tuossa alkuun. Olisin halunnut pelaa Deep Rock Galactic Survivoria. Mutta jostain syystä sen peliäänet ei tullut läpi Streamlabsiin. Lisää en ehtinyt vielä sen enempää testaamaan, mutta... Katsotaan, se toimii. Jaha. Jaha. Tuosta laitetaan se päälle ja katsotaan, mitä tapahtuu. Lähteekö se peli käyntiin? Tuolla. Näkyykö se Streamlabissa? Osaako se toi löytää taas ton pelin Automatic? Noin. Okei. Tällä kertaa headsetti. Välillä PC ei... ei halua tunnistaa tätä mikkiä Streamlabsissa. Välillä haluaa. Nyt se on taas toiminnassa, joten voidaan aloittaa. Muistaakseni mulla on päiväkirja jäänyt siihen kohtaan auki, mihin ekalla kertaa jäätiin, ja se oli vuoden vaihteeseen. Joten luetaanpas parit merkinnät.
ennen kuin ruvetaan katselemaan vähän lisäpeliä. Peliä, jota mä olen kyllä pelannut, aloittanut muutamat kerrat, mutta en ole hirveän pitkälle koskaan pelannut sitä, joten katsotaan, jos päästään tällä kertaa siitä jonnekin. Toinen päivä, tammikuuta 24. Pakkaspäivä numero 2. Sisällä käytännössä koko päivä. Saina meni uimaan futisjengin kanssa. Inkalla onneksi kavereita kylässä. Korostuu turhautuminen kotona, kun on... Korostuu turhautuminen kotona, kun on... Tuntui, että muut... Kun... Tuntui, että muuta kuin tiskaamista tämä päivä. Okei, en saa selvää, kun on. Okei, selvä. 3. tammikuuta. Pakkaspäivä numero 3. Enemmän ulkona, ei kuitenkaan paljon. Miksi tiskaan niin usein? Pitääkö antaa astioiden kasaantua, että ei vituta? Etenkin kun... Etenkin kun... Jestas. Etenkin kun pakkasen kuivattama iho plus tiskaus niin inhottavan se on käsille. Askolan talvikisat suunnittelu alkaa. 4. tammikuuta 24. Muuten sama kuin eilen, paitsi kävin kävelylenkillä. Se oli jees. Feikki perjantai, koska vaimolla 4 päivän vapaa. 5. tammikuuta 24. Tytöt hotellissa. Tein kotityöt, että voin alkaa viettää aikaa. Kamalasti pää keksii hommia, ennen kuin pystyn rentoutumaan. Nyt pitäisi olla kaikki done. Okei, jotain kyllä mulla on aina tähän päivän mennessä ongelma, että mä en pysty rentoutumaan edes silloin, kun on tyhjä kämppä, ennen kuin mä tiedän, että kaikki pikkujutut on laitettu paikoilleen. Ja usein se menee sitten siihen, että niin mä vaan keksin koko ajan lisää laitettavaa. Sitten mä huomaan, että jaha, no nyt mun ei ole enää juurikaan aikaa. Eli mun pitäisi aina niin kuin silleen kelata, että jos mä tiedän, että mulle tulee oma vapaa päivä, niin mun pitää yhtä päivää aikaisemmin tosiaan niin kuin hoitaa kaikki hommat. Joo, no astianpesukone toki auttaa, mutta kyllä sitä käsitiskiäkin aina on silti. Onhan meillä astianpesukone, mutta aina sitten kun on käsihommia piisaa kyllä tässä taloudessa aina joka tapauksessa. Kuudes tammikuuta 24. Eilinen vapaa on muisto vain. Aika meni tosi nopeasti. Ehkä en sitten tykkää olla tekemättä mitään. Aikaa kului muuhun kuin omaan aikaan. Parempi saada omaa aikaa muualla kuin kotona. Vaikka risteily. Oli kiva saada tytöt takaisin kotiin. Väsyneitä olivat. Se on kyllä silti. Vaikka se oma päivä onkin mennyt vähän pieleen, eikä se ole sellainen, mitä sä oot kuvitellut, niin kyllä se on aina ihan mahtavaa, että saa ne perheen takaisin kotiin. Kyllä ne on sen verran rakkaita ihmisiä. 7. tammikuuta 24. vuosi. Loma ohi. Vaimollakin vapaa huomenna ja sanoi, että menisin toimistolle. Se on aika hyvä idea. Kävelin jäällä ja oli pimeää. Pelotti. Saina ja lapset ja muita oli myös siellä. Joo, kyllä toi. Siis asutaan tuossa meren äärellä ja pari vuotta mennyt silleen, että... Okei. Anteeksi, hyvä. Mä ajattelin, että mä olen sen lähemmäs suuta, että se kuuluu, mutta ollaan näin. Hyvä. Kiitos, Salmi, kun sanoit. Jos asutaan lähellä merta tuossa ja pari vuotta on ollut, ettei olla käyty merellä jäällä kävelemässä, kun on ollut pakkasta. Sitten se kerta, kun meni naapuruston lapset ja pari äitiä sinne sitten kävelee jäälle ja oli sellainen aurinko oli laskenut ja pimeä. Mä menin sinne niiden perään sitten kävele, koska mä kuvittelin, että siellä tapahtui jotain kauheita, mutta mä olin sitten se, jota pelotti olla siellä jäällä ihan perkeleesti. Noniin, okei, sillä lailla. Joo,
Joo, okei. Joo, päämaalasi kummallisia visioita sitä jäähommasta. Gamer 2023 jakso tuli tänään. Nyt sekin on ulkona. 8. tammikuuta 2024. Äidin syntymäpäivä ja työpäivä toimistolla. Väsynyt olo pitkän loman jälkeen. Lapsetkin olivat tööt. Inkan tanssitunnit jatkui. 9. tammikuuta 2024. Kotitoimisto ja hyvä niin. Merkkejä jostain. Discord-yhteisö turhauttaa. Oho. Selvä, kuunnelkaas. Discord-yhteisö turhauttaa. Mutta mitä mä oon kirjoittanut liikaa? Liikaa kyllästyn ihmisten luonteisiin. Osaanko pitää? Osaanko pitää taukoa? No niin, joo, okei. Discord-yhteisö turhauttaa. Liikaa kyllästyn ihmisten luonteisiin. Osaanko pitää taukoa? Tuskin. Onneksi puhelimesta kuitenkin olen appin, Discord-appin siis poistanut. No, nämä on näitä hetkiä. En ole ainoa Discord-yhteisössäni, jolla välillä tulee sellainen olo, että tarvitsee vähän lomaa siitä paikasta. Se ei ole uusi tunne. ja on välillä mennyt erittäin pahasti tunteisiinkin siellä jotkut jutut, mutta niin, sellaista on vähän loogista. Niin justiin. Hei Temekriini. Okei. Okay. 10. tammikuuta 24. Parasta tässä päivässä oli, jaa, tytöt kai. Parturissa kävin. Olen valmis ensi viikon risteilyyn. Munkkivuori-sarja aloitettu. Yhdestoista tammikuuta 24. Erilainen torstai. Aikaisemmin haettu Inka iltapäiväkerhosta ja kaupungille ostamaan uusia hanskoja. Okei. Sitten mentiin mun äidin kanssa syömään. Viikonloppuhan se on mielessä. 12. päivä tammikuuta. Kamala lumikaos. Toimistolla menoa, joten ihan hyvä. Kotona en yhtään jaksanut tyttöjen plus heidän kaverien kikatusta. Illalla uusi Scorsese katsontaan. Eli varmaan Apple TV:stä katsoin sen Scorsesen Flowers in the Flöckin Flack. Kolmastoista tammikuuta. Ihan jes lauantai. Sanna töissä. Tyttöjen kanssa vähän McDonaldsia ja kauppaa. Unet ja vittu kotitöitä. Jos nyt saisi pelattua Pikmin kolmosen ennen saunaa. 14. tammikuuta 24. Oikeastaan erittäin hyvä viikonloppu. Lauantai-ilta meni pelatessa Pikmin 3 läpi, pari kaljaa ja hyvät unet. Tänään ei mitään aamupäivällä tykkää. Matkahuume nousee perjantaina ystävien kanssa Ruotsiin. 5. tammikuuta, hankala maanantai, tytöt esti iisiä päivää. Odotan vain risteilyä, joten en haluaisi töitä ajatella. Inkan tanssitunti oli taas. Hän on niin söpö tanssiessa. Nyt on hän kyllä ilmoitti, että hän ei halua enää jatkaa tanssia, joten uutta harrastusta mietitään. 6. tammikuuta. Tiistai hoidettu ja odotellaan edelleen terveenä. Työpäivä toi taas paineita ja tunnen olon riittämättömäksi. Se olo ei koskaan katoin näköjään duunissa. Saina tuntui helpottuneelta, kun matikan koe meni hyvin. Joo, koestressi on tosi asia. Näin, nyt on luettu vähän tammikuuta ja nyt katsellaan vähän, että miten lisäpeli menee. All right, new game. Dingaling eli kikkeli.
Ja, You Little Thief, anteeksi. Stop. Stop. Jättäkää nyt rauhaa. Ehkä mä luotan siihen, että te osaatte englantia sen verran, että mun ei tarvitse suomeksi kääntää näitä tekstejä. Turpakin verran, varasit meidän pallon. Antti ostanut se Oregon Trailin. Hyvä. Mä ajattelin vähän uutta peliä tässä testailla. Sinä senkin bitch. Ei vaadi Bastia. Bastia on kuule kädettömille idioteille. Idiots. Menikö mitään oleellista alusta ohi? Ei. Ihan hetkinen. Pitikö tähän taloon mennä? Ei näköjään. Tykkään peleistä, jotka voi pelaa yhdellä kädellä. Once again, my son steps into my house. Beat to shit. Yes, that's. Hyvän mielen peli. Tässä ei ole ääniä. Mä voin laittaa koemmalle. Ei siis tässä paljon ääniä. Kuuluuko se nyttä? Mä kyllä, jos ei Skifistä tykkää, niin en kyllä tiedä minkä takia mä haluan sarjaa katsoisin, koska en kyllä halostakaan tykkää. Onko se vauva? Ei kai. Ei kuulu vieläkään niin mitään. Okei. Siis kyllä tässä äänet pomppii tästä pelistä mulla täällä desktop-audiokohdassa. Nyt tällä hetkellä siinä pelissä ei kuulu mitään kyllä. Katsotaanpas vähän, että tulisi. Pitäisi kuulua vauvan itkua. Koko ajan kuuluu vauvan itkua.
Okei, okay, properties. Nyt taas pysähty kaikki. Defaulttina mennään tosiaan. Tuolla. Olisiko toi? Mitenkäs nyt? Jes, hieno. Tää on vähän hiljempaa. Nyt voidaan jatkaa. It's okay, little buddy. What do I get? Kukapa meistä joskus jo pudottanut vauvaa maahan. Shit. Is that a baby? Yeah. Jeez. Sori, mä missasin, kun tarpeeksi sitä ääniongelmaa mungeltua. Mitä siis tapahtui? Siinä alussa se poika meni omaan huoneeseen. Sitten tapahtui joku välähdys. Nyt me ollaan jossain post-apokalyptissa. Elikkä naisia ei ole, mutta... Guys, this is serious. Onko se poika vai tyttö? Että se vaan olisi Lisa. Koska pelin nimi on Lisa. It's a girl. Wow. Eli ilmeisesti nyt hypättiin maailmaan, jossa ei ole naisia. Kiitos, Xofe. The Rando Army would be better equipped for something like this. Okei, okay. Eli käytäis päästä sitten viemään. Totta. Hyvä, mä otin nyt lapsi omaksi itsekseen. Mä selostan ihmisen, jotka ei ymmärrä. Sori, tossa on läppäri auki, tossa on kamera. Mä selostan tätä juonta ihmisen, jotka ei ymmärrä, mitä tapahtuu. Tämä on toinen mahdollisuus. Jeez, Brad. Don't worry, nobody. I won't let anyone hurt you. Monta vuotta mennään eteenpäin.
Jaska Jokunen. Kyllä se maistuu olut hyvälle pitkästä aikaa. En ole juonut olutta sitten miitin. Okei, nyt tässä varmaan painetaan muistojen kanssa, koska olettavasti tämä hahmo on se poika, joka sai turpiinsa alussa totta kai, ja tuo on hänen isänsä. Mutta isä on kuollut ja historia. Lisa on kasvanut jo. Se on vaikea kasvaa tuolla post-apokalyptisessa naamarin kanssa, että jokaisa tietää, että sä oot tyttö. No niin, on siellä kavereitakin. Muisto omasta isästä kalvaa. Ilmeisesti. Miten mä en muista tällaista? Siis kuten mä sanoin, mä oon aloittanut tämän pelin pari kertaa, että en mä muista tällaista yhtään. Eihän tämä Definitive Edition voi olla niin paljon erilainen niistä aikaisemmista. This wild beast won't leave me alone. I'd slay him myself, but I pulled my groin, climbing this tree. Give me a hand, will you? Okay. Tein jotain. Jaha, peli jäi nyt hiljemmalle. Noni, nyt ne on hiljemmalle. Jarkko tappoi koiran. No, joo, mutta mä sain expaa siitä hyvästä, joten onko se ihan täysin paha juttu sitten, että välillä vähän koiraa. No niin, sitten luetaan pari taas, että päästään eteenpäin päiväkirjassa. Keskiviikko. Nyt mennään kohti mun kauan porottamaa risteilyä. Edelleen terveenä. Tuntuu pitkältä odotus. Inkan kanssa kikalteltiin illalla. Se oli mukavaa. 18. päivä tammikuuta. Kyllä sitä huomenna pääsee matkaan. Olen iloinen. Vaimo sanoi aika hyvin. Sä et koskaan pidä sun työstä. Ja oikeastaan se on. Mulla on asennevamma.
se pitää paikkaansa. Mä en usko enää, että mä ikinä tuun löytämään työpaikkaansa, mä täysin olisin onnellinen. Sitten 19-20. tammikuuta. Eli tässä vedetään, mä en ottanut päiväkirjaa mukaan risteilyllä. Ruotsi oli kiva. Terminaalissa aloitus olut ja laivaan. Buffetissa kiireettä, se oli hyvä kokemus. Seura oli hyvää, kenties parasta. Ehkä tunteilin, mutta tärkeää kertoa, miten tärkeitä he ovat mulle. Se on totta, minä en ikinä lopeta sen sanomista mun ystäville, että tietää, miten rakkaita he ovat. Hytissä Smart-kymppiä ja kaljaa. Kansibaareihin ja lisää juomaa. Lauantai. Pää herätti 6.30 ja pään särkyyn. Pakotin itseni nukahtamaan ja pari tunnin päästä olo oli mainio. Aamiainen laivalla ja Ruotsiin. Ei mitään merkittävää, mutta tarpeeksi mukavaa. Omnipollon panimo oli kallis, mutta maistuva. Ilma oli hyvä, tunnelma parempi. Laivalla kylpemään, joka on ok, mutta ei ihmeellistä. Pienet unet ja sitten hieman tuntui ekaa kertaa, miten hieman hieman seurueen kuntoon. Varmaan on ehkä turhautunut seurueen kuntoon, kun se oli liian humalassa. Kuitenkin saatiin hitsteriä pelattua. Ruoka oli italialaisessa aivan jees. Loppuilta meni juodessa ja juotiin paljon. Baileys oli hitti. Kotona asiat olivat menneet hyvin. Ihana oli palata myös kotiin. Kutittaa nenää. 22. tammikuuta. Paluu arkeen ihana viikonlopun jälkeen on aina yhtä vittua. Pitäisi myös paremmin organisoida maanantait, ettei tule sellainen olo kuin tänään. Mihinkään ei ole aikaa. Sainan kanssa treenasin vähän enkun kokeeseen. Katsotaan, kantaako se hedelmää. 23. tammikuuta. Illalla Leavings ja Timo Rautiainen, joten aikainen merkintä päiväkirjaan. Kamalasti ei innosta lähteä keikalle, mutta hyvä siitä tulee. Kenties vähän mietin, että ei nyt taas tarttisi mennä minnekään. Muuten ei valitettavaa, tai onhan nyt liukas sää, niin ja käytiin katsomassa asuntoa, jota ei olla ostettu. 24. tammikuuta, keskiviikko ja pomon lapsi kipeä. Otin sen kunniaksi unet, koska väsytti kesken työpäivän. Huvitti totuudet lapsen suusta. Inkan kaveri kertoi, miten tämän äiti ei kehtaa enää tänne kirjoittaa, siis mulle ja mun vaimolle, kun tyttö on täällä niin usein. Kyllähän se vähän on ihmetyttänyt, se, että ei enää kirjoita. Mutta joo, se on totta. Se oli hauska, että nämä asiat tapahtuu ja sitten lapsi möläyttää suustaan. Taitaa itse asiassa myöhemminkin möläytellä lisää tuo lapsi lisää jotain juttuja, mutta en tiedä, onko kirjannut niitä. 25. tammikuuta. Toimistopäivä ja oli ihan fine. Työkaveri halusi jutella muuten vain ja se oli mukava hetki. Burnoutista kuuleminen vituttaa aina. Joo, en voi sietää, jos joku saa burnoutin. Se on merkki siitä, että työpaikalla ei ole kaikki hyvin. Kotona tytöillä känkkäränkkää, vaikka kavereita kylässä. 26. tammikuuta. Meinasin unohtaa kirjoittaa merkinnän. Väsynyt perjantai, pizzaa ja pari olutta. Eka one-to-one keskustelu esimiehen kanssa duunissa. 27. tammikuuta. En perkele pidä siitä, että putousta pitäisi katsoa. Yhden naurahduksen kuulin lapsilta. Tämä on minun asennevamma ja pidän siitä kiinni. Sainalla oli kaverisynttärit Hoplotissa eli Helvetissä. Triplassa pyörittiin sen aikaa. 28. tammikuuta. Presidentin vaalit ja aamupäivällä Lee Andersonille ääni. Vein tytöt ja heidän kaverit lastenmuseoon. Pretty Boy Wingerissä hampurilaiset iltapalaksi. 29. tammikuuta. Perjantain one-on-one keskustelu jätti rauhallisen mielen.
Sen takia oli hyvä fiilis aloittaa tämä viikko. Se näkyy myös omassa jaksamisessa kotona. Sainan opettajan kanssa keskustelu. Kuulemma, tyttäreni on aarre. Englanninkielisiä ohjelmia pitäisi katsoa, että oppisi englantia. Sitten oli myös kriisiä kaverien kanssa, ja ne sattuu varmaan enemmän vanhempiin kuin Sainaan, ja se pitää paikkaansa. Aina kun mä kuulen, että mun lapsilla on jotain riitoja kavereiden kanssa, niin voi hyvänen aikamata ne henkilökohtaisesti, ja ne tuntuu erittäin pahalta. Sellaista se onkaan kasvavien tyttöjen kanssa, joka oppivuosi kaltaan, miten lähtee tämä oppivuosi liikkeelle. 30. tammikuuta. Toimistopäivä, aika kiireinen. Koetin olla aktiivinen. Sainan kaveririidat eivät selvinneet 24 tunnin aikana. Sitkeät on 10-vuotiaiden riidat. Se mikään riita edes ole. Temperamenttisten tyttöjen oikuttelua. Vähättelenkö mä, en mä tiedä. Pahalta tuntuu silti. 31. tammikuuta. Sainan kaveririidat osoittaa laantumisen merkkejä. Käytiin myös Cool Kids-haastattelussa, jota oli semmoinen homma, että mun lapsi oli käynyt sellaisessa, hänellä oli erittäin suuri kammo kaikkeen, joka liittyy vatsavaivoihin ja ei siis oksentamiseen. Ja kun meillä oli viime vuoden pääsiäisenä oksennustauti, niin se oli ihan helvettinen. Perheelle Saina ei suostunut syömään yhtään mitään, ja pelkäsi, ja aina jos joku vähän niin kuin teki pienenkin äänen, se luulet, nyt se oksentaa. Ja sen takia me käytiin keskusteluissa, ja tämä Cool Kids-ohjelma oli joku sellainen, että niin hänelle annettaisiin mahdollisuus päästä opiskelemaan, miten tunteita käsitellään. Loppupeleissä ei menty siihen, koska tilanne oli niin hyvä, ja se olisi tietysti kaatunut mun päälle, että minä olisin siellä sitten lapsen kanssa käynyt työpäivien jälkeen istumassa. Luulin, että ei mitenkään Sainan vähäisillä vaivoilla pääsisi mukaan, mutta toisin kävi. Ne halusivat saman tien Sainan siihen ohjelmaan mukaan. Nyt painaa oma asenne ja Sainan halu osallistua. 3-5 sekoittaisi pakkaa perheen menoissa. Sanotaan, että ei ole millään tavalla kätevä 3-5 aika osallistua perheellisenä tuollaiseen. Kuka hakee nuoremman lapsen, kuka tekee ruuat, perkele näitä juttuja. Mutta näin. Päästiin helmikuuhun ja nyt jatkuu peli. Your period's off for a whacked out. Midlife crisis looking bald guy. Like maybe you could handle some kind of pain related difficulty setting, huh? Am I correct? Oh. Normal. I'm Terry Hintz. People call me Lord of the Tutorial. I've been traveling the lands, leaving my hints for all to see. I'm pretty big deal. I'm a pretty big deal. Got a lot of hands. Wait. Cool, it's settled. Toivottavasti musa ei tullut liian kuva. Okay. If this balloon wasn't here, you would walk off this cliff and die. This balloon just saved your life. Cool. Okay, tosta tulee noin. Eikö sitä saa hypätä? Ei osaa. Short,
tuo ihan auttaa, kun tällä ohjaimella. Noin, okei. Okay. Sitten vielä hiljaisemmalla tämä ääni. Noin. Toi kivi ei tee mitään. Vielä. Mä veikkaan, että noi kivikasat kyllä liittyy johonkin, mutta katsotaan. Siis ilmeisesti täällä on tosi lämmin, koska Oulutkin meni lämpimäksi hyvin nopeasti. Ei! She's gone. Voi ei, mun lapsi on viety. Kiitos, Terry. Terry hints. He's dead. Rusty knife. Cool. Mene nyt helvettiin, saatanan paskabotti. Mä tipuin vahingossa. Mä en unohdin seivätä tuossa variksella ja mä tipuin vahingossa. Se, joka sanoi, että striimaaminen on helppoa. Onneksi ei ollut mitään. Kyllä, botti tekee mitä botti voi. Noin. No, eli nyt käydään hakemassa se rusty knife. Miksi mulla kutisee tää toinen nenä koko ajan? Secrets out. Terry Hintz liittyy uudestaan porukkaan. Me ollaan tänät jo. Yes, kiitos Terry. Eli nyt semmoinen vinkki, että ei pudottaisi kalliolta. Meinasin taas unohtaa tämän. Mikäs tää pussukkaa? Mystery Jerky, yes, hyvä. Kannatti käydä.
ylös, ylös, alas. Out of my way. I want that little bitch all to myself. Sitten tapellaan. Brad skills. Joo. Joo. Attack. Execute. Ei Terry ollut avuksi yhtä. Ja Terry... Execute, hyvä. Nyt meni vähän... Joo, aina minun... Onko se nyt apua? Kiva. Mä unohdin hetkenä skills. Yksi alas. Näin. Guard. Noin. Items. Se on mun rusty knife. Olisiko pitää sen equippaa jostain muuta? This all sounds being downstream tonight. Terry oli hyväksi. Terry oli tosi hyvä. Terry's steroids. Access this item from your key items menu. AP, okei. Okay. Kertoo tutoriaaleja vielä. Mut eiks mun pitäis olla se rusty knife, minkä mä sain? Missä se on? Vai tuolla? Don't use this on your dinner. Okei, okay, mä en saa sitä vielä equipattua näköjään. Okei, okay. Elikkä varmaan olla vielä niin varhaisessa vaiheessa, että he's dead. I can't believe it. Such an ugly girl. He's dead. He's dead. Sinä. He's dead. Hey. That's right, tough guy. Yes. Fight. Skills. Toi. Attack. Ei, joo.
aina mennyt, Pasi. Noin. Fight. Skills. Buster punches. Hints. Little cheer. Tolle. Ah, god damn it. Hienoa. No niin, sitten taas luetaan vähän eteenpäin. Ai tietenkin, Pasin tuolin tappo muuvea läpi. Nyt mä tajusin. Joo, no niin, joo, okei. Helmikuun ensimmäinen. Tänään tuntui keväältä, kun aamun sade vaihtui kirkkauteen. Ihan eri fiilis kuin ennen. Totailu ääneen. Anteeksi. Joku perkeleen WhatsApp-pöpö iski. Vettä tulee. Jaha. Toinen helmikuuta. Hyvä fiilis. Työtehtävä ei vituta. Perjantai, kevättä ilmassa. Sainan kaveririvat ohi. Oli kaverilla kylässä. Tuplaipa fiilis. Se on tärkeää. Minä en tähän päivän mennessä osaa juoda murheisiin alkoholia. Mä juon alkoholia aina vain silloin, kun on hyvä fiilis. Eli jos on nyt murheita elämässä tai tällaista, niin mä en halua. Mun ei tee pätkääkään mieli juoda mitään alkoholia. Vaan alkoholi on aina korostamaan sitä hyvää oloa, mikä sulla on. Se on musta aika hyvä tapa. Mä aika tyytyväinen siitä. 3. helmikuuta. Hyvä lauantai, mutta tyylisä lauantai. Kun tajusin, että taas on sauna, niin ei kiinnostanut. Eihän se pakko olekaan. Hyvä pitää taukoa. Eilen olikin Smart 10. Tänään katson elokuvaa. 4. helmikuuta. Koetin parhaan mukaan unohtaa oman sunnuntaisen sunnuntainen tuska, koska mä en tykkää sunnuntaista. Sunnuntai on mulle aina vähän semmoinen pettymyspäivä. Perheen kanssa aamos Rex ja Kiasma. Ei ole taide minulle. Vitutti jotkut teokset. Jahas, Inkalla jälleen kerran vatsaongelmia ja kakkajumissa. Oma hyvä mielentilani teki sen, että en hermostunut. Toivottavasti se olo jatkuu. 5. helmikuuta. Inka poissa koulusta. Onneksi voimakkaat vatsalääkkeet auttoivat ja saatiin kakkajumi pois. Ehkä annos oli liian iso pienelle vatsalle. Tänään oli siis vapaa päivä, koska lapsi kipeä. Sannakin oli vapaana. Huomenna sitten työtä. Kävelylenkit on itsellä auttanut masennukseen. Kyllä se liikkuminen auttaa, jos on vähän semmoinen fiilis, että on vähän semmoinen fiilis. Mutta kyllä se välillä vaatii jotain muutakin. En puhu siis, niin kuin, kuten äsken sanoin, niin siis, onneksi itsellä on tommoset masennusolot aika harvinaisia. Mutta sanotaan näin, että niin, jos on semmoinen olo, niin ei se toimettomuus ainakaan auta itsellä siihen. En mä tiedä, saanko mä lukea tuota ääneen. Se liittyy mun ystävän, joka ehkä seurata chattiakin, kuulumisiin. Tontsalla oli huonoja uutisia. Asiasta kuuleminen sai aikaan ison reaktion minussakin. Duunipäivä ihan ok. Brotato on tämän hetken peli. No en mä sitä enempää, Tomma vaan sanoin. Mä sensuroin jo itseni Tontsa tuossa aiemmin, kun se olin kirjoittanut kyseisestä tapauksesta, mutta johon se tiivistyy. Tontsalla oli surua, ja asiasta kuuleminen sai aikaan ison reaktion mussakin. Okei, näin. Mutta se oli semmoinen juttu. mä tiedän itse, mitä tunteet tuohon sisältyy. Mä en ole kirjoittanut niitä tähän tekstiin millään tavalla. 7. helmikuuta. Toimistopäivä.
ihan jees, mieliala, ihan jees. Tapahtumia mainittavaksi ei juurikaan. Luulin, että oli torstai, on keskiviikko. 8. helmikuuta, aivan hyvä torstai. Vähän töitä, vähän vinyyliä. Saina oli innoissaan penkkarirekoista, sai karkkia. Huomasin, että punaviher värisokeus, joka siis mulla on, haittasi brotato-pelaamista. Onneksi asetuksista sai vähän apuja. 9. helmikuuta. Nopea viikko. Kai ihan hyvä sellainen. Pakkasta miinus 17 astetta. Brotato on tämän hetken peli. Silmissä vilkkuu. Tytöt olivat illalla väsyneitä ja sehän on aina hauskaa. Uudet naapurit muuttivat. Niin, naapurit muuttivat. Jännittää, mitä paskoja tulee tällä kertaa tilalle. 10. helmikuuta. Aivan hyvä lauantai. Sanna töissä. Tyttöjen kanssa kaupungin ostamaan heille sähköhammasharjat. Muutenkin oli rento meno. Saunaankin meni tyttöjen kanssa, kun Saina oli, vaimo oli avannossa. Oli sekin kivaa. Rentoa taas. 11. helmikuuta. Stubb on uusi presidentti. Ei yllättänyt, ei haittaakaan. Äänestin Haavistoa, koska tuin homoehdokasta. No joo. Muuten passeli sunnuntai. Sainan luokka piti vaalikahvilaa. Meidän perhe ei ole mukana sitä järjestämässä. Jota on kyllä, mä olen oppinut sen vanhempieni kautta, että siis mun vanhemmat ei ollut missään mukana tollaisessa, kun luokka järjesti jotain näitä juttuja. Oli varmaan sillä, että niin, ei kiinnosta. Joku muu tekee homma paremmin. Joten en mä osaa tälläkään hetkellä oikeastaan tulla, että niin ketkä tulee pitää vaalikahvilaa. Sillä mä olen hiljaa WhatsApp-ryhmässä. Ensi viikko duunissa kiva, kun esimies on poissa. Ei kuulu mulle, mutta käsiteltiinkö tätä vielä jatkopaikalla? Kyllä, Antti, asiaa käsiteltiin miitin jatkopaikalla. Maanantai, 12. helmikuuta. Ei sellainen kuin halusin. Pyykkiä piti vaikka ei kuulunut suunnitelmiin. Okay. Kävin kirpparilla. Painoa liikaa. Koetan katsoa, mitä syön. Tuntuu, että liikaa tein tänään. Huomenna toimistolle. Jälleen kerran tuon murhetta, että kun teen etänä töitä, niin mä teen paljon enemmän kotitöitä. Ja rupeaa näköjään taas sellainen kertyisi tuommoinen paine siitä, että mä olen kotona, mä teen työt, sitten mä teen vielä kotityöt päälle, joten mä oon sillä yhtä, jos mä vaan räjähdän sitten. Okei, 13. helmikuuta toimistolla. Vähän turhaa, mutta kai sitä pitää näyttäytyä. Esimies vaihtui pelottavasta saksalaisesta mukavaan ruotsalaiseen. Empires and Puzzles vei eniten työajasta. Katohan. Empires and Puzzles, eli mä oon sitä pelannut jo helmikuussa 24. Mä pelaan sitä vieläkin joka päivä. Ja tänään mä olin silleen, että mä ostin siihen mobiilipeliin sellaisen kuukausipassin. 3,99 maksavan kuukausipassin, että mä saatan vähän ekstra apua siinä pelissä. Join energiajuomankin ja juoksin vessassa. Se kuulostaa hauskalta työpäivältä. 14. helmikuuta 2024. Ystävän päivä merkkaa enemmän kai nykyään. Olkoon turhaa, mutta ystäviä ja rakkaita on hyvä muistaa. Töissä ei juuri mitään, kotona kaikki all right. Sää. Jotain yhteiskunta lakossa. Ilmeisesti lakko oli päällä tuolla jossain. 15. helmikuuta, perjantai mielessä. Onko se normaalia, että perjantaina ja sitä perjantai mielessä? Onko se normaalia, että perjantaina ja sitä odottaa on? Mä olen humalassa, kun mä kirjoitan tämän. Tytöillä urheilupäivä koulussa, kotona hyvä olla, aivan jees.
Meillä vaimo on osallistunut lasten kouludiskoihin luokkariskoihin. No, mä olen se sluivaileva perhe sitten, joka niin tekee. Jos joku pyytää rahaa, mä aina saman tien vaan rahaa, että mä pystyn olemaan niin kuin hiljaa sitten. Totta kai mä silleen teen, mutta niin on. Okei, no niin. Vallan hyvä perjantai. Itseluottamusta duunissa, vaikka Remedin uutiset olikin huonoja taloudellisesti. Ei pitäisi olla huolta työpaikasta. Hiihtolomaa tytöillä ensi viikko. Se tekee myös ensi viikosta kepeän. 17. helmikuuta. Eläinmuseo. Kerran veljen ja hänen lapsen. Melkoisen tylsä paikka. Melkoisen tylsä paikka ja paikka ei, ja vaikka ei paikka uusiuttu. Kestas. Raksiin syömään ja se oli kamalaa ja hauskaa. Hirveätä settiä. Illalla kaverin kanssa pelaamaan Star Wars Rebellionia. Hieno peli, joka parani toisella pelikerralla. Tytöt kävivät katsomassa putouksen kenraaliharjoitusta. 18. helmikuuta. Oikein keväinen sunnuntai, aurinko lämmitti. Kirppikseltä löytyi Paska Conan Barbari 2 DVD, lepoa ja hengailua. Uudet naapurit kivoja lapsille. Itse en haluaisi olla sosiaalinen. Saatiin kakkuakin heiltä. Totta, me saatiin, kun ne no niin pitkään tuossa asunut. Joo, tekivät kakkua meille. Ei ole tehty kakkua heille vastapalvelukseksi. 19. helmikuuta. Hiihtoloma viikko. Lapsilla kavereilla riitti, joten paljoa en heitä nähnyt. Tuntui silti eri vibat päivässä. Ei olisi minun tarvinnut tehdä kaikkea. Vaimo tuli kotiin ja selkä oli krampissa. Silloin kyllä pitää tehdä kaikki, totta. 20. helmikuuta. Sannan selkä piti vaimon kotona. Ihan hyvä päivä oli. Ei edes riitoja. Toivottavasti saa levättyä. Tytöt lähinnä kavereiden kanssa. Autolla pitkästä aikaa Kirpputorille. Noin. Nyt on hyvä pitää pieni kusitauko ja oluthakutauko. Tähän väliin palataan hetken kohta.
näin. Sitten vähän lisää taas eteenpäin. Jörnitään. There it ain't just moving up. Brad. Okay. Sitten avataan käyttäjän Adserx. Tuttu olut, jota antoi minun maistaa myös Miitissä. Nyt mulla on oma tölkki BMMPn kirosanoilla öhötettyä tölkkikaljaa. Mitenköhän onnistuu olla herättämättä koiraa? Kyllä koira pitää olla aika sikeässä unessa, että se ei herää. Alas. Tutkitaan. No ei pitää näköjästi mitään pystyä tekemään. All right, man. I'm gonna stay here and block the entrance. You guys go search around. She's already been through here. Mä täällä alhaalla nyt jotain. Mistä mun pitäisi olla kiinnostunut? Tuolla on jotain. Perfume. Ei. Antti, ei. Lahjat ja ei. Ei tarvitse. Mutta näin kyllä tänään ahmaolutta. Oli ahmaolutta edelleen tuolla Redin K-supermarketissa. You think you can handle what's going on out there? I'll give you a taste. Taas mä voitan tän. Oho, mullahan on HP vähän vähissä. Fight. Armstrong style tohon. Sitten Terry. Voisi vähän tsemppaamua. Use disparaging words to upset the opponent. This can either make them cry or get pissed. No, mennään. Kokeillaan tuota. Execute. Minus 454. Jeez. Mä sain miinusta. Katoa, Terrykin sai aika. Hetkinen. Ei, vaan toi. Jaha, täällähän on hilpeä meno ollut. Käydään silti ehkä katsoa tänne. Jaha. Hola, hola. There it is. He said.
sitä pitää seivaa vaan. Eiköhän sekin ole kuollut. You got a worn helmet. Saanko mä suojaa itselleni? Ei kun items. Okei, mutta en mä saa laitettua vielä, että ehkä laitetaan myöhemmin. Taisi muuten olla, se oli hola hola. I just wanted to... Joo. Aha. Mut... Howdy, motherfucker. Our path, a path's hath across it again. Choose wisely, what will you give us? Terry's life, all my belongings. Terry Hintz. Vai kaikki mun tarvikkeet. No ottaen huomioon, että mä en oo tarvinnut mun tarvikkeita tähän mennessä. Enkä mun niitä equippaa tässä vaiheessa. Joten mä veikkaan, että mun on viisanta antaa all my belongings. Nyt. Terry, sä oot hyödytön paska, mutta mä en halua, että sä kuolet. Se on kyllä sinänsä ikävää, että tontsaa ei voi kyllä koskaan halata. Se on tosi ikävää. Tontsa on semmoinen, että, sen sijaan, että niin sitä ei ikinä saa halata. Aina on silleen, että ei tuu tontsa tänne halataan. Tontsa ei koskaan halaa. Se on hirveet. Se oli vitsi, koska tontsa rakastaa haleja. Terry Hintz, join you again. Hyvä. Herran, eikä se vatsa räjähti. Okei, aina pitää... Ennen kuin mennään tonne. Eikä oo kiva äänet. Mä en tästä pääse mihinkään. Pitää mennä tuonne eteenpäin. Jaha, kukas hän on? Seems like a storm is brewing around here. You look tired. Are you hungry? If you have an empty bottle, you can have some... Oh, oh joo. Yes. Yes. Mitä? Aina kun mä annan kaikki kamat. No, mun pitää kyllä levätä. Mä saan energiaa takas. Ei mitään tämä kriini. Mä uppaan tän striimin sitten YouTube-kanavalle kokonaisuudessaan. Sitten sen kattoo 150 ihmistä ja on silleen, vau, tää oli tosi hyvä. Miksi sä teet näitä useammin? Kukas minua löi? Wow.
tämä pelihän on siis saatavilla myös pleikkarillekin. No anteeksi, jos joku kattoo, joka ei ollut miitissä, mutta... Siis mehän lähdettiin aika järkevästi sinne jatkopaikkaan 9 jälkeen, kun juomat loppu ja... Tajuttiin, ettei saa mitään lisää. Joten eiköhän me oltu viimeistään ennen 10 jatkopaikassa, josta sitten oltiin 3 tuntia. Mut yksi asia. En mä sitä julkisesti rupea sanoa. No niin. Okei, 21. helmikuuta. Tänään oli taas sellainen päivä, että tuntui, että teen kaiken kotona. Miksi en avaa suutani? Askola, eli poikien mökki viikonloppu, odotus nousi, kun kaveri soitti ja sanoi tulevansa. Oli sillä muutakin asiaa. Tytöillä varmaan oli taas kiva päivä. Minä peli PC:llä Deep Rock Galactic Survivoria, joka on ikävä, että mä en pysty pelastamaan tässä striimissä, koska sen äänet ei toiminut. 22. helmikuuta. Lapset lähti aamulla kaverin kanssa Serenaan. Ajattelin, että ehkä pari tuntia, mutta heillä menikin alkuiltaan. Saina oli aivan väsynyt. Mä oon niin huolissani aina mun lapsien tällaisesta niin kuin jaksamistasosta, kun se on niin sellainen asia lapsille, että mä koen, että mun pitää huoli heidän jaksamisestaan, koska mä näen, milloin ne on unen tarpeessa. Toki lapsi itse sanoi, että ei, kyllä mä jaksan, mutta kun niistä näkee, että ne on niin poikki, niin mä aina silleen, että niin puhallan pilliä, että nyt menet nukkumaan. Okei. Itse olin aika kuutamolla, kun en tiennyt, mitä voi tehdä, kun lapset oli siellä Serenassa. Lähinnä sitten pelasin, että ne olisi poissa kotoa, jos he palaisivatkin. Huomenna farangin syömään. 23. helmikuuta. Perjantai oli jees. Lapset Brakulla, eli Brahen kentällä luistelemassa työpäivän ajan. Töitä jonkin verran. Dead Island 2 oli pettymys. Vaimon kanssa farangin syömään ei pettänyt, vaikka oma pääruoka ei ollutkaan 5/5. Ne alkupalat on vaan parasta. Kävin vielä yksin oluella Viltavassa, joka oli turhaa. Äiti yllätti ja oli maksanut ennakkoon 100 € ravintolan laskusta. Joo, se oli kiva keikko. Tuotiin lasku, niin sitten oli 100 € lähtenyt veke. Jotain kautta mun mutsi oli selvittänyt, että me ollaan menossa tänä päivänä, ja sitten se oli kai kuvaillut, että kuka mä olin, ja oli maksanut 100 € ennakkoon meidän ravintolan laskusta. Muuten se olisi ollut jotain 200 €. 24. helmikuuta. Aloitin eilen katsomaan 8 surman luontia, ja jestas se koukutti. Aivan mahtava 5-tuntinen TV-elokuva. Tänään katson sen loppuun. Täydelliset päiväunet oli tänään. Hyvä vapaa päivä. Saina teki ensimmäisen maalin jalkapalloottelussa. Aha. Okei, no ehkä sitten venähtikin sen lasku, sitten lähti jonkin verran. Okei, no Tontsa, ehkä sä voit kertoa tässä nyt, mikähän oli sinun humalaisen pään juoksu, koska me tultiin sinne merihakaan, ja sitten te mä sanoin, että menkää sinne, Sir Oliveri, se on tossa, mä käyn viemässä mun tavarat kotiin. Mutta kun mä tuun kotoa, kun on vienyt sen tavarat, niin kukaan ei ole mennyt Sir Oliveriin, ja Tontsa siinä sanoi, että niin, no niin, nyt tuli Jarkko, päästään sisään, koska Jarkko maksaa kaikki sisään. Ja mä olin sille, että niin, mitä vittua. Ja taisin vaan mennä sisään ravintolaan maksamatta ketään muuta sisään tietenkään. Muistaako Tontsa tällaista? No niin, siltä se vähän tuntuikin. Mutta siinä mä kyllä vähän niin kuin, mulla tuli sellainen pieni närkästy, että niin mitä
siis oletko saanut kaikki nämä ihmiset uskomaan, että Jarkko maksaa teidät sisään? Okei, okay, no jos se on humalan piikki, niin se on ehkä hyväksyttävämpää, mutta jos oli kyllä semmoinen, että niin mä taisin kiroilla, että mitään vittua. Joo, mutta no niin, okei. Okay. 25. helmikuuta, sunnuntai, sain nukkua pitkään. Olo oli pirteä. Silti kelpasi myös hyvät päiväunet. Tilaus ruokaa, rakastan hapanimellä kanaa. Sainalla taas riitoja kaverin kanssa. Sanna ottaa, vaimo ottaa hyvän asian hyvin vakavasti. Ihan hyvä viikonloppu siitä huolimatta. ...26. helmikuuta. Perinteisen tapaan loman jälkeinen yö oli huono. Nyt on väsy. Töissä en saanut mitään aikaa. Kotihommat hoitui. Saina sai sovittua taas riidat. Vaimolla kirjan kuvauspalkkiot bioasi onkin tarina, joka ei tähän kuulu. Pankin kanssa aloitettu lainaneuvottelut. 27. helmikuuta. Parempi tiistai. Vähän on joku someähky. Ei Discordi innosta. Mistään muista alustoista puhumattakaan. Vähän myös epäilystä omasta duunimenestymisestä. Vaihteeksi jälleen kerran. 28. helmikuuta. Karkausvuosi, eli se yksi päivä vielä. Ei huvita loppuviikon työtoimistopäivät yhtään. Kai se viikonloppu kuitenkin sitten maistuu paremmalta. Kotona kaikki hyvin. Mutsin piti tulla kylään, mutta ei päässytkään. Olin itse asiassa vähän pettynyt. 29. helmikuuta toimistolla pääsin hieman uudelle supervisorille avautumaan. Ei kuitenkaan kaikki pelot kadonneet. Bergsalasta kuuli pitkästä aikaa. Kutsu prinsessa Peach -kemuihin ja ilmeisesti taas pelejäkin tulee. Ei tule enää pelejä. Minun ilmaispeli bussi on nyt parkkeerattu ja ei tule enää ilmaisia arviokappaleita. Huomennakin toimistolle, kai se aika menee nopeasti. En oikeasti tiedä, miksi olen mennyt muista sanomaan. Enkä minä. Ehkä joku muu, joka oli selvinpäin, muistaa sitä ulkopuolelta. Okei. Okay. No nyt rupeaa naurattaa enemmän tämä tilanne, että niitä on saa pysäyttänyt hirveän monta ihmistä, että niin Jarkko maksaa. Mutta joo. No niin, 1. maaliskuuta. Ei nyt mitenkään erikoinen perjantai-fiilis. Paremmin meni toimistolla esihenkilön kanssa. Palaveri oli kyllä rankka ja perus Jarkko-väsy iski ja kovaa. Tupla IPA ja leffa NYT nyt. 22.3.24. Sainalla liian aikainen aamu matsin takia. Molemmat matsit hävisivät. Rediin lounas ja ihanille päiväunille. Perhesauna ja hyvä niin, koska ensi viikonloppuna olen Askolassa. Ei pahemmin valittamista. 3. maaliskuuta. Käytin katsomassa asuntoa. Tiedän, että vaimo nimenomaan tuon haluaisi. Se on nyt myyty se asunto. Me ei saatu sitä. Mutta en usko, että meillä on siihen mahdollisuuksia. Olen toki myös täysin eksynyt, kun näitä asioita käsitellään. Tuttu kiinteistövälittäjä tulee torstaina katsomaan tätä asuntoa. Saina oli jotenkin aivan väsynyt ja levoton tänään. Eilinen aikainen herätys taisi olla liikaa. 4. maaliskuuta. Lähtölaskenta Askola viikonloppuun alkoi. Mikko, eli mun ensimmäistä ystävistä Flunssassa, toivottavasti paranee. Inkan tanssituntia katsoin ja liikutuin. Saina ei haluaisi mennä nukkumaan samaan aikaan kuin pikkusisko. No, mutta menee edelleen silti. Kesälomalla on kyllä muuttunut tuo unirytmi heilläkin, mutta viimeistään 9:30 ovat olleet sängyssä. 5. maaliskuuta. Parturissa kävin, se tekee ihmeitä. Töissä jotain uutta, mitä vältellä. Mitä? Töissä jotain uutta, mitä vältellä. Kotona söpöä ja ihanaa. Miksi en tänäänkään nostellut käsipainoja?
hyvä kysymys. Se voi kysyä nyt joka päivä. 6. maaliskuuta. Sekava päivä. Paljoa ei kerännyt töitäkään, kun Inkan lääkärin tarkastus sekoitti kuviot. Yhteisön jäseneltä hain kaljakeissin. Nyt on Askola eväät valmiina. 7. maaliskuuta. Tuttua säätöä ennen Askolaa. Huolehdin kaikesta. Onko ruokaa? Onko juomaa? Onko herkkuja? Perinteinen, olenko tulossa kipeäksi olo myös läsnä. Kiinteistövälittäjä kävi arvioimassa, onko se hyvä, on kai. Otin oluen suojaksi huomiselle, ehkä toisenkin. Sitten on Askola viikonloppu, eli poikien ystävien viikonloppu. Yksi vuoden parhaimmista hetkistä, Askolan talviperinteikkäät. Sain ajaa Tapsan hienoa sähköautoa koko matkan. Antoi itseluottamusta. Kisat alkoivat ja ne alkoivat huonosti. Ei omaa suoritusta voi kehua. Hermotkin menivät, joka on jo perinne. Turhaudun. En ollut ainoa. Antillakin meni hermot. En täysin ymmärtänyt, mutta mutta ei se mukavalle tuntunut. Muutenkin hieman ilmapiiri oli sellainen, että kaikki ei ehkä niin kisoista välitä. Kyllä oma pääkin kaipasi kotiin heti sunnuntaina. Onneksi matka on lyhyt. Taisi muuten mennä eniten juomaa ikinä. Katsotaan kauanko tästä palautuu. Nyt kauppaan ostamaan tortilla ja hodarijuttuja. 11. maaliskuuta. Mökkiviikonlopun jälkeinen maanantai. Eilen illalla oli melankolinen olo. Tänään onneksi ei. Työpäivä ja esimies kipeä. Otin harteille hieman hommia. Pitää kai osoittaa jotain. Inkan pupu-episodi ratkesi. Tämä olikin semmoinen jännä. Yhtäkkiä mun lapsella oli jotain pupupehmoja mukana. Ja mä sanoin, että mistä sä oot saanut nää? Ja sanoin, että mä sain nää mun kaverilta. Ja luonnollisesti, kun lapset kuulee tällaisen, että nyt ei ole kaikki ihan hyvin. Seuraavana päivänä menin juttelemaan tälle kaverille, että niin, oot sä nyt ihan varma, että sä haluat antaa tällaisia pupuja Inkalle. Se oli silleen, joo, se saa pitää ne. Sitten mä sanoin, että niin, okei, mutta sano vaan, että ihan koska vaan, että jos sä haluat ne takaisin, niin kyllä sä saat ne takaisin, että sun ei pidä antaa mitään leluja. Ei, Inka saa pitää ne. Ja sit se kävikin niin, että tää tyttö, joka oli antanut ne Inkalle, hän oli ottanut ne toiselta kaverilta. Ja sitten se oli ilmeisesti mennyt niin paniikkiin ja oli sitten paniikissa sysännyt kaikki mun lapselle, että niin ota se nää. Että nyt on kaikki hyviä, että mä en ole jäänyt mistään kiinni. Mutta se oli kyllä semmoinen jo. Noniin. Ja vaihteista kyllä taas Sainalla ongelmia kaverin kanssa. Kenties edelleen minulla herkkä egokausi. Discordin leikkimielinen vittuilu menee tunteisiin. Ja toi on kyllä semmoinen asia, että niin mä oon oppinut tässä viimeisten vuoden aikana, että mulla on yllättävän ohut nahka tollasissa asioissa. Ja mä en todellakaan kestä kaikkea niin hyvin kuin mitä mä oon luullut varmaan 40 vuotta, että mä kestäisin sellaista. En mä tiedä, minkä takia se on korostunut niin kuin helvetin. Mulla menee tunteisiin erittäin herkästi. Jopa se leikkiville vittuilu, mitä Discordissa tapahtuu. Ja mä en tiedä, onko se niin kuin kehittämisen paikka, vaan onko se vaan silleen, että niin pitäisi poistaa suoraan sellaiset viestit, mutta niin toi oli kyllä yksi, varmaan niitä hetkiä, että se on jatkanut tämän päivän mennessä, että niin olen huomannut, että niin olen huono välillä näissä asioissa. 12. maaliskuuta, kelpo torstai, työpäivä jees, Van Dammen Bloodsport katsoin ja se oli hölmö. Vähän inspiroidun taas videoista, kun eilen lonkeromaistelua tein. Tänään kuvasin uusiksi vinyyliä intron. Huomenna toimistolla. Taktinen, hiljainen keskiviikko. 13. maaliskuuta 24. Toimistopäivä. Keskiviikko onkin hyvä päivä. Ei liikaa hälinää. Uuden työläppärin pyysin.
Työt vähän haastavia, mutta silti hyvä fiilis. Kotona väsytti, otin unet. Alkoikohan unalla meidän kissalla juoksuaika? 14. maaliskuuta. Kiimahan se unalla on. Maanantaille saatiin leikkaus. Lapsia neuvottu olemaan yöllä välittämättä maukumisesta. Viikko mennyt tosi nopeasti. Kelpaa perjantaikin. Sitten. Joo, ei siis, että olisi Rami kyllä ainoa, joka siellä... Mikä hän on? Jestas. Verbal bash. Oho, terve. Ei mitään, mikä tää jukko? Oh, no sentään voitettiin. Se oli kuin Pasi Purmosella. Kokeillaan nyt vielä kerran kuitenkin. Mä kaipaan vähän sitä, niin mä testaan vielä kerran sitä Deep Rock Galactic Survivoria. Jos se nyt oli vaan tosta ääniastuksesta, mikä mulla oli tossa. Joka olisi tämänkin kuulumasta, niin testataan sitä. Steam Library. Ehtota Paragsp. Ei toi peli niinku pysähty. Ei tässä ei äänet toimi. Noi äänet saman tien lakkaa tässä Deep Rock Galactic Survivorissa, kun mä laitan sen päälle. Ne ei tässä toimi. Äänet kuuluu. Mut mä en kuule ääniä. Mä en kuule sen peli ääniä. Niin. Siis mä oon täällä. Eli onko se, että jos mä aina vaihdan tuon Streamlapsiin, ne äänet katkeaa? Jännä. Hi-ho! Hi-ho! It's to the bow we go! Mä testaas vähän tota. Mikäs tää engineerit oli? No niin, sit se toimii. No, testataas vähän. Testataas vähän tätä. Koska tämähän on niinku peli, joka on mun eniten Steamissä pelattu peli. Mä oon pelattu yli 30 tuntia ja sehän pitää ihan kärkisijaa.
Eli Deep Rock Galactic Survivor. Siellä on oikeassa ylkomassa Collect Morkite, joka on tommonen levelin lisähaaste. Tää taas olla muistaakseni Morkitea. Eli autoshooter kyseessä. Joo, se oli Morkitea näköjään. Ja sitten me saa lisää. Increase weapon, lose sit valitaan taas vähän upgradeja. Bigger cogs. Reload speed on ehkä parempi tähän tämän väliin. Ja. Lisää damagea niihin turretteihin. Kehitetään niitä turretteja nyt. Sitten pitää yrittää kerää myös sieltä kultaa, koska näillä ilmaisissa kerää kultaa. Sä et saa upgradeattua sun tota... ja damagea tulee sieltä. Lisää damagea noihin. Eli meillä on myös siellä Escape Pod, joka pitäisi käydä sitten vapauttamassa, sieltä saisi vähän apuja. Ja se pitää löytää kartalta. Ja nää on vaan expaa, mitä nää helmet on tässä. Eli nyt meidän pitäisi sitten Escape Pod on taas näistä yksi näistä goaleista, mitä tää levissä. Uusi weapon. Noni, Deep core PGL shoots grenades faster than you can throw them. Targets close and kinetic damage. Mitkä nämä olemassa ovat asiat? Oliko ne kinetic fire damagea? Tässä on vähän vaan luoteja. Mä tykkään kyllä fire damagesta enemmän, mutta... Mennään pelkillä droneilla. Toi. Mikäs siellä on? Jes, elikkä pitää selvitä hengissä niin pitkään kuin toi keskellä oleva, ylälaidassa oleva tota... Mittari menee loppuun ja lopussa tulee sitten tota toi eliitti vihollinen ja jos sen saa tapettua, pitää hypätä aluksen kyytiin ja siirtyä seuraavalle tasolle. Damagea lisää. Okei, nää turretit on kivoja, mutta ne tosiaan niinku vangitsee sut vaan niinku yhteen paikkaan. Mutta sitten jos sä tarpeeksi pelaat ja saat tarpeeksi nostettua niiden leveliä, niin sitten ne saa erikoiskyvyt, ne liikkuu sun mukana ja se sitten tekeekin hauskaksi ton homman. Koska engineerilla ei ole itsellään mitään asetta, joten joutuu luottaa vaan tällaisiin. No sieltä tuli nyt toi eliitti. Siinä on meidän eliitti slasher. Tää pitää nyt ekana tappaa, että päästään seuraavalle tasolle. Ja musta tuntuu, että tästä ekasta kyllä päästään ihan helpolla. Koska toi fire damage luonnollisesti antaa sille koko ajan damagea tossa. Kun se on tulessa. Sen takia oli hyvä, että mä otin ton dronen sille, joka tekee jotain fire damagea. Hei, täällä on kultaa näin paljon. No niin, nyt tää on tää pelin huono puoli. Eli sulla ei ole aikaa jäädä paljoa tänne keräämään näitä resursseja. Koska sulla on lyhyt aika. A pickup radio on aina hyvä. Sulla on vaan lyhyt aika päästä tähän pakopodiin. Koska jos et sä ehdi tässä ajassa tänne pakopodiin, niin sitten game over. Näin. Vähän lisää päiväkirjaa, jos me halutaan päästä loppuun asti. Viikko meni todella nopeasti. Hain Inkankin aikaisin viikonlopun viettoon, otin unet ennen kuin pizzaa hain. Sillä välin tytöt olivat tulleet levottomiksi. Komensin ulos, kun niin hassuja olivat.
kohta mausetyttöjen keikalle kaverin ja hänen vaimonsa kanssa. 16. maaliskuuta mausetyttöjen keikka oli hyvä. Ilta jatkui suspikuutia säynän kanssa baarissa. Mukavia tyyppejä. Vähän väsyolo ollut tänään, mutta kelvollinen lauantai. Unakissa on ihana kiimaisena. Juuri sellainen kissa, jota toivon. Hellyyttä haluaa. Sitä se oli. Hän halusi olla sylissä hirveästi ja kehrässä. Mä tykkään siitä, kun hän oli juoksuaika. Ei ole enää, kun on leikattu. 17. maaliskuuta. Onpas väsy. Hauko tuttaa kuin aamulla. Niin totta, kun mä kirjoitan tämän illalla, niin se on hassua. Pieni hetki, kaalan olutta lasinen. Kirppiskierros oli heikko. Kotipizza oli heikko. Päiväunet hyvät. Asuntolaina, anomus ja lainalupaus oli pettymys. Veron palautusta 800 €. Vaimolle mätkyjä. Vaimon mätkyt on maksettu, itse odotan mun palautuksia vielä, tulee syyskuussa vasta. Mut se on kiva bonus sit silloin. 18. maaliskuuta. Unakissa on nyt leikattu ja hän vihaa minua nyt. Pökkäröinen oli pitkään. Ei oikein töistä tullut mitään, kun ravasin 7-8 kertaa edestakaisin kallion. Muuten perus. 19. maaliskuuta. Päätös lähteä Tallinnaan pääsiäisviikon loppuna oli mieluinen. Tosin nyt tajusin, että missaan perheaterian. Joo, siis okei, meillähän niin nämä, meidän perheessä ei ole hirveästi perinteitä, mutta on sellaisia kirjoittamattomia juttuja, että pääsiäisenä kaikki vaan kokoontuu ja syödään yhdessä. Isänpäivät, äitienpäivät, kaikki vaan kokoontuu ja syödään yhdessä joulu. Niitä ei ole montaa, mutta ne on aina sellaisia. Ja kun tuli tämä eka, että niin mä en olekaan täällä, mulla oli hirveän syyllinen olo siitä, mutta maailma ei räjähtänyt, vaikka en osallistunut perheen pääsiäisaterialle, mikä on ihan fine, koska mä en tykkää pääsiäisruuasta juurikaan. Tajusin, että missä on perheaterian. Tosin se on paskin perheateria, josta ei kukaan oikein edes pidä. Töissä paineita, kun en itse saa kaikkea tehtyä. Ei sairastumiselle mitään voi, mutta vituttaahan se. Niin okei, ilmeisesti mulla kollega oli sairaana koko ajan. 20. maaliskuuta. Yllättävän paljon kikkailua vaati, että saatiin Tallinnan matka maaliin. Nyt on kiva metkat kitkailtu ja asunto varattu. Työviikon anti ollut tylsä, jos huomenna aktivoituisin. Maaliskuuta. Nintendon Princess Peach kemut oli illalla. Aika laimeaa menoa. Aikaisin tulin kotiin. Töissä keskustelua tulevaisuudesta. En usko, että ihmeitä tapahtuu. 22. maaliskuuta. Ihan ansaittu perjantai taas. Tosin easy viikko, mutta tänään vain kirin. Hain haluamani Samuli Putron vinyylin. Rapisee perkele ja tietenkin juuri parhaan biisin kohdalla. Ilmaiset Nintendo-pelit lienee nyt historiaa. Peach-peli ei tullut. Kauan sitä iloa kestikin. 23. maaliskuuta. Aivan kelpo lauantai. Aamupäivällä rediä ja pizzaa ja hengailua. Kunnon päivä on nyt ja illan odottelua. Samuli Putron keikka olisi voinut olla parempi, jos ei rakko estänyt paikalla oloa. 3 kertaa kävin kusella, menetin paikkani yhtä usein yleisöstä. Eli oli Samuli Putron keikalla. maaliskuuta. Ei minkään tekeminen on vaikeaa. En poistunut tänään kotoa kuin pyykki tupaan. Tytöt kävivät virpomassa ja olivat menossa koko ajan. Saina ei halua haluta jatkaa jalkapalloa. 25. päivä. Toimistopäivä ja uusi duuniläppäri. Ihan sopiva työpäivä, nyt vähän kurkkukipeä. En tiistaina pääsekään. En tiistaina pääsekään, mutta ehkä kotona väsyy kaikki hyvin. 26. päivä.
aamulla edelleen kurkkukipeä. Ajattelin jo saikuttaa, mutta velvollisuus, suullista työ, kutsui. Kenties kiireisin työpäivä hetkeen. Aika poikkiolo. Ehkä huomenna voisin koettaa levätä. Aamulla oli neuvottelu pankin kanssa. Selvisi, että vaimo tienaa enemmän kuin arvelin. Olin aidosti iloinen hänen puolesta. 27. päivä. Tänään pidin saikkupäivän, ihan syystäkin. Makasin ja pelasin. Mika Kaurismäen Cha-elokuvan katsoin. Sainalla itku silmässä aamulla. Tissiin sattui. Maitorauhasten kasvaminen voi aiheuttaa epämiellyttävää tunnetta kasvavalle lapselle. Inkankin kaveri aiheutti huolta, pitää kohdata. Okei, jotain koulumenoja, okei. Brotaton Danger Vitonen ei vaan onnistu. Tallinnaa odotan. 28. maaliskuuta. Olipas taas feikki perjantai. Työtä riitti liiaksikin. Viimein homma loppui ja saa vapaat alkaa. Kebappia iso kasa ja vatsa sekaisin. Kissa vietiin hoitoon. On jo vähän ikävä. Maaliskuuta Tallinnassa. Aamulla liikkeelle ja pitkä päivä alkoi. Lapset täpinöissä ja se on joskus rankkaa. Kauan jouduttiin odottamaan ennen kuin asuntoon päästiin. Pienet unet ja takaisin ulos. Kyllä täällä viihtyy aina, siis Virossa. Söin ja join liikaa ja tuli ähky. 30. maaliskuuta Tallinna. Vallan kiva päivä. Hidas aamu ja sitten Tallinnan kaduille. Sopivaa aamupalapaikkaa ei löytynyt, joten siitä miinus. Proto-tiedemuseo oli aivan kiva, lounas siellä myös. Haluan kotonakin possua, perunaa ja sinappikastiketta. Lapset reippaita ja toimivat sokerit voimalla. Inka oli niin väsynyt, että sammui heti sänkyyn. 31. maaliskuuta. Kotona taas. Lähtö oli taas hätäinen, kuten sen kanssa... Sannan kanssa aina. Tapettiin aikaa Ostarilla. Ilma oli kaunis ja +10 astetta. Laivamatka olisi voinut olla rennompi. Miten voi kaksi tuntia kestävä matka olla tylsä joillekin? Tarvitaan lapsia. Kotona hetki ja haettiin unakissa pois. Jengi on taas koolla. 1. huhtikuuta. Aprilipäivä. En keksinyt mitään hauskaa. Nukuin melkein 10. Tytöt oli jo silloin valmiina lähtemään ulos. Vaimo siivosi, hoidin kotijuttuja. Unet taas ja mutsia tapaamaan, kaikki hyvin siellä, kaikki hyvin täälläkin. Hitto, täällä on lämmin. Taas on ollut lasissa ihan kuuma, lämmintä jo. Mut sitten, okei. 47 kultaa. Me saadaan sillä armoria tai move speedia tai mining speedia. Otetaan move speedia. Jatketaan. Sitten pitää näitä sieniä kerätä. Siellä on 12 näitä sientä. Pitää kerätä, että saa sen kivan bonuksen. Oksista ei saa mitään. Miksi edes meitä täällä kultaa? Teepäs turretit siihen, että... Sitten se oli jotain punaistakin, joka on myös paluuttaa kaupassa. Okei, ehkä me jäädään tähän vähän päivystämään. Okei, hahmohan ei osaa hyppää. Okei, nyt ollaan kyllä kusessa, lähdetään pakoon. Armoria. Sienet. Mielestäni näitä punaisia köynnöksiä, niitä ei pysty kaivamaan niiden läpi, ne on niinku seinää. Tänne pari sientä taas lisää. Enää 3 tarvitaan. Hei, siellä on tuommoinen toi
Supplybody, missä päin se on. Eli tuolla vasemmassa yläkulmassa näyttää, että Supplybodyn suunta. Ja joskus Supplybodyn tiellä on vähän tätä kivilohosta, ei voi laskeutua, mutta nyt on aika simppeli juttu. Sitten on hyvä huija toi. Okei. Okay. Otetaan tuolla meidän. Noin. Explore the Ring of Fire, se. Ja tosiaan mähän jollain mun vanhalla, jollain videolla laitoinkin näitä mun autoshooter-pelejä järjestykseen, niin kyllä se Vampire Survivors on se ykkönen. Mutta Deep Rock Galaxy Survivor jopa tässä beta-vaiheessa on kakkosena. Menee Protaton ohi mun mielestä. Mä tykkään tästä pelistä ihan hirveästi. Tuossa se on turretin laittu nyt aika hyvä tuollainen luotikuja, että siitä saisi tärätettyä noita isompia mörssäreitä veke. Nyt mä sain ne bonukset, mä sain 12 sieltä tilattua. Ja nyt tuli se eliitti tänne jonnekin kartalle, joka kohta näitä jahtaa, se pitäisi tappaa, että päästään eteenpäin. Sieltähän se, siinähän se näkyy toi lentävä yttiö tuossa. No toi pääkallo tuossa Energy Bar edessä. Hei, tuolla on magneetti. Mä saan kaikki nämä expa-pylpyrät. Kyllä kelpaa. Sitten. No niin, uusi ase. Yes. Shoots in front of you. Ei välttämättä. Locks on the targets. Yes, tää on erittäin hyvä ase. Tää Lock Eye Smart Rifle. Tää on, tätä suosittelen käyttämään. Ja sitten vielä soi lisää damagea ja okei. Okay. Extra drone. Yes. Reload speedia. Niin onhan Deep Rock Survivor nätein näistä autoshooter-peleistä näin pelaa. Vähän aikaa kerätään expaa vielä näistä kuolleista vihollisista. 14 sekkaa, 13, 21. Lisää tuohon vaan. Joo, mä ehdin kyllä sinne, mä ehdin. Ilmeisesti pitäis toi muuttaa toi pelin nimi. Deep Rock Galactic Survivor. Noin. Ja tähän väliin on hyvä pitää sitten, kuulkaas, pissatauko. Vielä haluaisitte sitä, että vielä vähän jatketaan. Ei kyllä saada päiväkirjaa loppuun tälläkään menolla, mutta hetki vielä jatketaan. Mä käyn pissalla. I'm not going to be able to do that.
vielä läpi tästä. Toinen huhtikuuta 24. Vantaan kouluampuminen tuntui todella pahalta. 12-vuotias tekijä. Lapset ei kai ole kuulleet tästä tapauksesta tai ymmärtäneet. Toimiston käynti oli turhaa, loppuviikko kotona. Sen muistan, siis tässä vaiheessa toi Vantaan kouluampumiskeissi kun tuli, niin se oli kyllä, mä luin niitä uutisia, mulla oli ihan silmät ihan kyynelissä, se oli ihan hirveätä luettavaa siinä vaiheessa. 3. huhtikuuta. Takatalvia, ihmiset tykkää kertoa siitä kaikille. Asuntovälittäjä laski odotuksia asunnon arvosta. Ei kai silti haittaa koettaa pyytää sitä, mitä halutaan. Taisin olla taas äksy-isä illalla, kun lapset eivät tulleet sovittuun aikaa kotiin. Näin, että ovat väsyneitä. Jälleen kerran palataan asiaan. Näin, että lapset ovat väsyneitä ja mua ärsyttää sen takia, että ne eivät tule kotiin nukkumaan. 4. huhtikuuta. Eilinen jauhalakana. Januhala, jalluhaka, joku ruoka, ei mikään ruoka, eilinen janohalanga, eilinen jambalaja. Jambalaja teki kai tepposet ja heräsin kello 3 yöllä vatsan väänteisiin. Ei se kauan kestänyt, mutta silti nyt unisempi olo. Muuten meno ihan perus. Taas meni illalla lapsien väsypelleilyyn. Miksi mä en kirjoita kaikkia sanoja? Taas meni illalla hermot lapsien väsypelleilyyn. Huomenna ehkä paremmin. 5. huhtikuuta. Kamala lumimyrsky. Ei tehnyt mieli tehdä mitään tai no, mitä sitä nyt olisikaan. Työt tehty, pizza syöty, hengattu ja tirsat otettu. Ei mennyt hermot tänään, paitsi aamulla. 6. huhtikuuta. Ei kiinnostanut kirjoittaa mitään. Okei. Katohan, mä oon kirjoittanut tollasen. Mitä? Okei. Kyllä, lauantai on jees, nuoli, vitun paska-aloitus, päivähirjamerkinnällä siis. Tytöt leikkiä pääsin kaupungille. Veljen näin metrossa. Oli hakenut samaa työpaikkaa, missä minä itsekin olen. Toka kierros jo takana. Ei loppujen lopuksi päässyt. Saunaan. Perheen kanssa, vaikka ei olisi mieli tehnyt. Tästä se parempi osuus taas alkaa. Okei, niin illalla sitten, kun on yksinäni. Niin. 7. huhtikuuta. Iloinen ja harvinainen hetki tänään, kun koko perhe oltiin meidän sängyssä ja kutitettiin lapsia. Joo. Se kesti hetken, mutta oli täynnä iloa ja perhettä. Tilasin vihdoin fyysisen Baldur's Gate 3. Se on ehkä hyvä alku tulevalle Dungeons & Dragons pelaamiselle. 8. huhtikuuta. Tänä maanantaina epäilin osaamista ja en yhtään osannut aloittaa töitä. En sitten tehnyt yhtään mitään koko päivänä. Varmaan jotkut asiat vaikuttaa oloon. Asuntovälittäjä tulee huomenna, allekirjoitetaan paperit. 9. huhtikuuta. Parempi tiistai. Asuntovälittäjä kävi ja tehtiin myyntipaperit. Kai se vain helpottaa, kun jotain tapahtuu. Työtkin sujui tänään. Tosi hieno kevätpäivä oli. Torilla mittari plus 17. 10. huhtikuuta. Yöllä sai puukosta rintaani unessa. Tajusin, että se olikin kipeä kurkku. Ilmeisesti tuo piti koko olon väsyneeksi, eli saikkupäivä se oli. Koetaan paahtaa South Park-peliä läpi ennen kuin Baldur's Gate 3 tulee kotiin. Niin mä pelasin South Parkin sen Fractured But Holen läpi ennen Baldur's Gate 3. Sain olla isoja murheita, kun ainoa luokkalainen tyttö lopettaa ranskan opinnot. Miten se on edes mahdollista? En ymmärrä, miten joku voi opettaa joku oppikunta. 11. huhtikuuta olin kunnossa. Saikutin silti. Huomenna sitten sykitään, että jää hyvä mieli. Baldur's Gate ei tullut tänään. South Parkin hakkasin loppuun. 6/10 peli. Fallout TV-sarja tuli tänään. Sain ja jätti treenit väliin taas.
pitäisi jo lopettaa koko jalkapallo. Ja onkin lopettanut. 12. huhtikuuta. Kamak-työpäivä. Iloinen. Kamak-työpäivä ja vääntöä parista sopimuksesta. Turhauduin eka kertaa esihenkilöön. Päivä venyi turhan takia. Sen lisäksi päätä särki koko päivän. Podesket 3 saapui. Sitä pelaan tänään. Luulen, että tämä mies ei lue Discordia lainkaan. Mitä? En mä Discordia lue, jos mä oon... Onks Discordissa saa viestejä vai? Ranska on perseestä. Mitä ihmettä tapahtuu? En mä seuraa Discordin chattia, se on ihan liikaa sun pitää. Jos pitää tollasta pitää päällä, mä sammutan Discordin. No. 13. huhtikuuta. Jotenkin kun perjantai jo meni, tuntuu, että aika ei ole enää mihinkään. No, Baldur's Gate 3. perjantai. Tuntuu aika hyvältä peliltä. Lauantai iisiä. Vaimo. Kappaleilla, koska Stokkalla hullut päivät. Vaimon työpiste on siis Stokkalla. Tytöt kaverien kanssa. Kävin levykaupoilla. Ostin kalliin kolmas nainen kultahippuja kokoelman. Olispas tiennyt, mitä maksat levystä tänä päivänä. Sen lisäksi Juisen koitusintin perversrunoilija. Juise nyt kolantuttille. Varmaan Juise nyt kova juttu, koska joo, se on alkanut tollon. Huhtikuussa on alkanut tällainen kova Juise kuume, se on edelleen päällä vuonna, tai täällä heinäkuussa. Justiin ennen tätä striimiä sain Facebookin kautta Juisen välikausitakkiyhtyeen levyn ostettua itselleni, ja nyt voin pikkuhiljaa sanoa, että nyt on kaikki Juise Leskisen studio vinyylit hyllyssä. 14. huhtikuuta. Aika normaalia viikonlopputahtia. Silti kovin väsy tänään. Mitään actioni ei ollut, mutta Sannan kanssa se raivattiin kämppää, että saatiin asuntoilmoitukseen kuvat otettua. Tytöt erittäin väsyneitä. Se on toistava teema. 15. huhtikuuta. Toimistolla turhaan. Maanantai ja sen oireet. Levylistauksen päivittämistä. 16. huhtikuuta. Baldur's Gate. Koukutus on tosi asia. En nyt sano, että koko työpäivä meni pelatessa, mutta lähellä oli. Pitäisi kuulla eka asuntoesittely ja miettiä kenties sunnuntaina. Kirjaudun veikkaukseen ekaa kertaa sitten vuoden 2021. Siellä oli 15 euron voitto. Lotto sen kestona. Noin. Okei, ehkä me... Kello on jo paljon ja mä tiedän, että huomennakin on... Joo, ei me voida jatkaa tätä. Ihmisillä on työtä huomenna. Ei me voida jatkaa tätä striimiä enää. Tämä Deep Rock Galactic Survivor on mahtava peli, mutta... It's a little extra special. Mutta niin... Screw it. Kuitenkin I'm keskiviikko. Ja jotain. Eli haluaisitte sitä tai ette, niin vielä tulee yksi päiväkirja striimi jossain vaiheessa. Nyt on kaikki osittain pyllyssä. Joo, näin. Joo, herätkää töihin. Mulla on huomenna kiva päivä. Vaimo ja lapset lähtee Viroon päiväksi huomenna. Mä herään heidän kanssaan aamulla. Ja sitten mulla on iltaan asti pitkälle omaa aikaa. Ja pääsen Tavastian Sören Elwoodin keikallekin illalla sitten huomenna. Mutta perhettä en näe kuin aamulla, joten ehkä se on hyvä herätä hyvässä kunnossa. Mutta nyt mä juon silti tämän kylmän oluen vielä loppuun. Ja näin. Ette tiedä, te ette edes tiedä, miten paljon rakkaat mä jännitän näitä striimejä. Miten paha ramppikuume mulla on.
on ennen näitä striimejä. Se vaatii niin paljon työtä, että mä uskallan kirjoittaa, että on striimi tulossa. Ja tietäkää, että sen verran, heti kun mä kirjoitan sen viesti, mä oon sille, että niin vittu, mitä vittua mä oon mennyt tekemään. Ja mä en tiedä, minkä takia mulla on tullut tämmöinen ramppikuume näiden juttujen pitämiseen. Se on uusi juttu. Ja mä en oikein sano, mihin se liittyy. Mutta se on kuitenkin, näiden pitäminen on helvetin hankalaa mulle, mutta meni ihan fine. Meni pari tuntia ihan siivillä itselläkin. Älkää ottako näitä itsestäänselvyyksinä. Mun piti monta kertaa tällä viikolla striimata esimerkiksi Nintendo World Championship-peliä, mutta jokainen niistä yrityksistä oli silleen, että niin, mä en pysty tähän. Mutta on se ollut hauska kuin striimejä. Et kuvitelkaa, että mä pelasin niitä. Kaikesta huolimatta, se ei ole teidän viikko. Minä rakastan teitä. Nähdään.